Kuule Klopaks, ei nää jaksot ala näin, että viimeinen, seuraava, edellisen jakson, että edellinen jakso loppui siihen, että päädyttiin tähän kenttään. Kyllä meidän pitää osata leikata näitä videoita. Ja minua ammuttiin kulman takaa. Mitä helkkaria. Arskapedyksen 7 tässä, tervetuloa Reiman Kolosen vitosjaksoon. Ja täällä on... Minulle tuli juuri äsken kohtaus! Missä minä olen? Mikä tämä paikka on? Mikä tämä paikka on? Kertokaas mulle kansalaiset, missä mä olen? Olenko mä joutunut? Onko tämä... Mitä aineita mä oon vetänyt? Mä pelottaa. Vettä! Eikä vesikään auttanut! Mä olen joutunut taivaaseen. Mä pääsin pois taivaasta. Klopaks, oi kun on ihanaa nähdä sinua. Pelleily seisä, mennään asiaan. Nimittäin meidän täytyy astua tuosta portaalista sisään. Siellä odottaa tohtori nimeltä Otto, joka on määrä korjaava Klopaksin kuntoon. Ja sieltä se meidän innokas potilas tulee ja hyppää kohti toimiston portaalia. Sinne se katosi, mä teleporttasin maagisesti täältä sivusta suoraan tonne. Mutta mehän tutkitaan tätä paikkaa ennen kuin lähdetään yhtään mihinkään. Nimittäin me päädytään nyt, niin kuin teille varmaan jo pelin tietäneille tulee mieleen, niin me lähdetään kohti seuraavaa funkkilautailuosiota. Tässä pelissä on 3 funkkilautailuosiota, tää on niistä toinen. Joten eiköhän me mennä tervehtimään tohtori Ottoa. Katskeleen paikka. Fell. Let's see what we have here. If you don't mind. I see you swallowed a black lump. We will need to resort to drastic measures. Problem is worse than I thought. You see, the black clumps has taken a refuge in a fistula by going through a kidney near a spare rib. You will need to consult a stomach specialist. I know a very good doctor who lives in the land of the living dead. I leave you now. I must go clean my instruments. No on siinä meillä kyllä lääkäri. Vetää potilasta käsivarasta ja soittaa sitä kuin kitaraa. Noniin, soittimathan pitää korjauttaa aina ja me lähdetään tänne funkkilautailun toisen osioon. Tällä kertaa meillä on luvassa vihreitä kuplia, pilkkuja. Tämä on pelottavaa. Nyt me päästään vähän värikkäisen maailmaan. Kyseessä oli siis tohtori Addo, eli tohtori Otto, joka siis... Rupes kitaroimaan, kitaralla yritti saada, elikkä nämä tohtorit on tämmösen musiikkispesialisteja, mikä on tästä erittäin koomista. Eka feili. Kyllä me lasketaan feilit niinku edellisellä kerralla. Otto on siis kitaraspesialisti, ja saksalaisella aksentilla hän mies puhui. Kutsun häntä mieheksi, kun hän nyt selkeästi oli mies. Toinen feili. Seuraava lääkäri on sitten semmoisessa paikassa kuin Land of Living Dead, eli elävien kuolleiden maa. Land of Livid Dead on sen nimi, eikä Living Dead. Koska Land of Living Dead on kauhuelokuva. Olen sen katsonut valitettavasti. Eikä näkyy ollut kiva. Sain kyllä unta, ei huolta. Ja sitten itse asiassa seuraava paikka, minne me mennään, 3. feili. Niin seuraava paikka, minne me mennään, ei olekaan mikään
Land of Living Dead, vaan me joudutaan ikkoiseen aika synkkäänkin paikkaan niin kuin taustaltaan. Se oli 4. feili tossa äsken. 8. feili oli viimeisissä runissa. Meinas tulla 5. jo. Ei! 5. tuli sieltä manasin. Tota noin niin. Seuraava maailma on siis semmonen aika lailla aika synkkä paikka, jos saan sanoa. Se on tosi synkkä paikka, se mihin me mennään seuraavaksi. Land of Living Dead, kuudes feili. Land of Living Dead ei ole nimeltäänsäkään tässä pelissä mikään kauhea paikka, eli ei huolta, se ei ole mikään täynnä käveliviä zombiteensiesejä ja hodlumeja. Se ei ole sitä, ne ei ole niitä täynnä. Nekin 7. feili. Tota noin niin. Elikkä paikka ei siis ole nimensä mainitse, mutta se on ihan toisenlainen paikka, se Land of Living Dead. Se Land of Living Dead, minkä te ehkä tiedätte, tää nykyinen nuori sukupolvi tietää ton Rayman Originsista, se on sitä hautuumaa teemaa, missä on sitä, siinä on sitä oikeeta eläviä kuolleita. Oikeita eläviä kuolleita. Lakataan puhumasta elävistä kuolleista, kun niitä ei minun katsoistani ei tiedä, jotka pelkäävät. Tuskin ne mitään pelkää, kun on pelannut Five Nights at Freddy's ja paljon pahempi peli kuin paljon pelottavampi kuin mikään kauhean elokuva yhteensä. Oikeastaan te ette ole nähnyt paljon mitään, jos te kuvittelette, että Five Nights at Freddy's on pelottava peli. Edelleemme hyvin outossa huoneessa. Minä en tiedä itsekään, mihin minä hyppään enää. Yhdeksäs feili. Ne oliko se 8? Sen mä oon laskenut näitä feilejä enää. 9 se varmaan on. Ei, 10. feili. Ei, tämä näin menee. Nyt on tullut huonoin määrä näitä feilejä. Annan kyllä propsit niille, jotka vetää tän ihan puhtaalta. Puhtaalta pöydältä vetää nämä. Selkä. Hyppää. Ei. Se olikin valetta. Hyppää nyt ja... Noin. Siitä meni yksi kristalli välistä, mutta mua ei käyttää. Nää Faaraon silmät pelottaa meihin. Eikä. Ja nyt me hypätään tähtisumuun. Mitä? Ja me tipahdettiin ilmeisesti reitiltä. Tosta olisi pitänyt muuta jatkaa. Matkaa. Me päästään kohti seuraavaa kenttää, joka on siis synkkä mesta. Kyseessä on Bug of Murk, eli murkkisuo. Tämä on erittäin koominen kohtaus. Me olemme pudonneet noidan paskahuussiin. Paska haisee. Joo, tämä on se synkkä paikka. Tervetuloa Bug of Murkiin, pelin kolmanteen maailman. Ja katso taas. Hymynaama, yes. Nyt me päästiin Bug of Murkiin, joka on siis tämän pelin toinen oikeastaan yksi kolmas synkkä paikka tässä pelissä. Ja heti ensimmäisenä meille tulee vastaan häkki, joka me vapautetaan. Täytyy vetää vähän taxis, eli veroja. Me saadaan viimeinen voima tässä pelissä, helikopterivoima. Me näytettiin äsken mikkihiiriltä, kun meillä oli nää pystyssä. Ja toi helikopterivoima on kaikkein lyhytkestoisin ase. Kuinka pitkään aseet kestää. Siinä järjestyksessä mennään sininen purkki, vihreä purkki, punainen purkki, oranssi purkki ja sitten on keltainen purkki. No joo, on korkoa boksereilla. XXXXL kokoa. Wow. Suo. Meikäläisen
tää ei oo niin mielipaikka, mutta on myös samalla huvittava paikka. Ja Globaxhan on hävinnyt, onko se tuo? Onko Globax tämä sammakko? Ei ole, nimittäin tuo noita, jonka paskahussi me laskeuduimme, on nimeltään Begoniax, hänen taikajuomapatansa, taikajuoma, Asterix-opeliksi, referenssit. Nimittäin, tässä on toinen paskahuussi. Oletteko te huomannut, että tää on, onko tää kenkä? Ei tää oo kenkä. Siis mä en kuvittele, että toi on kenkä. Ehkä tää on, tai sitten tää on iso sieni. Ja me olemme tällä hetkellä hänen päätöhuoneessaan, jonne meidän täytyy mennä. Kuudes häkki auki, me saadaan mittarin lisäystä taas. Rubiinitasku ja Begoniaksen pata on siis muuttaa meidät sammakoiksi. Mihin me ennen tänne piti mennä? Käydään tää läpi ihan huolellisesti tää paikka. Ei täällä sovi olla. Ja kun me tiputaan veteen, niin noi piraajat mutustaa meiltä pöksyt ja jala. Mutustaa meiltä lihaa meidän ihosta. Ja täällähän on lyhtykärpäsiä. Lyhty, joka kutsuu kärpäsiä, onpas täällä paljon niitä. Minä haluan nää hyttysen pistoksia. Begoniax on toinen tämän pelin bosseista. Pervo tuli taas. Niin, nyt se pervo näyttää sinulle taivaan merkit. Nyt meidän pitää jahdata tätä noitaa, nimittäin se, niin sen tavoite on, että silloin tässä fightissa se joko A rupee juoksemaan ympyräisen haarukka kädessä, tai sitten se rupee koukkeamaan heittämään tätä pataa. Ja sit se, jos se roiskuttaa meidän päälle padan juttua, niin me muututaan sammakoiksi. Ja nyt meidän täytyy muuttaa hänet sammakoksi. Ja jos me molemmat onnistutaan muuttamaan itsemme sammakoiksi, niin me molemmat vaan juostaan ympärissä täällä ja koske minua! Tuota on turha juosta pakoon. Rayman kolmosen toi HD-remixissä ei ollut muuten tätä. Rayman kolmosen HD-pelissä ei ollut tätä battle-musiikkia tän noidan kanssa, että se oli vaan tää itse tää pelin tämä mikä tää on tää. Jap, me voitetaan Begoniax tästä pois alta. Ja saadaan 1500 pistettä. Ja tähän se pata jää, me voidaan heittää tämän padan juttuja tonne reunalle, mutta ne ei vaikuta mitenkään. Mä en pysty muuttamaan itseäni sammakoksi enää, vaikka mä kuinka yrittäisin. Tässä maailmassa, eli Book of Murkissa, on kaksi bossia. Eka oli Begoniax, sit viimeisessä tulee sit se itse viimeinen bossi. Nyt me johdataan tätä Begoniaxia hänen kellariin, jossa hän piloutuu ja kattilansa, eli päähinänsä sisään. Koska hän ei halua nähdä meitä, eli meitä sitä perversia, joka tuli hänen laskeutumaan hänen paskahussiinsa, kun hän oli asioilla. Kuka nyt haluaisi nähdä minua sen, niin kuka nyt haluaisi nähdä ketään juurikaan sen jälkeen? Hei kissa. Tuli kissa viereen. Toivottavasti se ei rupea tekemään mitään tuhmuuksia. Kesken rekordauksen muuten minä joudun heivaamaan sun pois. Mitäs olisi semmonen juttu tähän väliin? Älä yritä edes. Kissa tajusi lähteä pois. Won't you? Rayman, over here! Rayman? Rayman! Rayman! Voi ei toi nainen. Yrittäen omituisella äänensävyllä yrittää kutsua meitä. Halusin teidän kuulevan nuo puheet. Mä tulen auttamaan. Mä en jättä noidan kanssa enää veleilemään. 29%. Jotain ehkä välistä, mutta mua ei kiinnosta. Mitä nämä portaalit on, mua vähän hämmästyttää. Mitä nämä oikein on täällä taustalla? Mitä täällä taustalla oikein on?
Okei, nyt vedetään tämä kenttä tästä enää tästä jaksosta, niin se on sitten tämä episodi purkissa. Elikkä päästiin pois Clearleaf Forestista ja kohdattiin Begoniaksi. Nyt hoidetaan tää lyhyt kenttä tästä, tämmönen pieni suotaistelu, kun päästään... Ootko se sinä Klopaks? Sano, et sä oot se kaveri. Niin et sä oot, sulla on oudut silmät, et sä oot sen. Sä et oo se Klopaks, mitä mä etsin. Ai, lentokset piraajat syövät minun pöksyni. Kun me päästään... Ai, tähän ei kannata jäädä, okei. Okay. Kun me päästään tonne noin, mihin mä os nyt täältä zoomaan, niin me lopetetaan jakso tähän ja me häiritetään. Kortinpeluut päättyy tähän, teidän vuoro päättys. Teidän etsimänne kuva tässä, tai ainakin yksi niistä, siellä on hiukset, ei tuo sininen, olette värisokeita ja idiootte, jos kuvittelette, että minä olen tuo sininen kaveri, mä en halua kuolla. Nopea kommenttia. Uppos suohon. Tän pelin saa muuten hiukan musiikin glitsaamaan, jos ton tyypin päihittää ja sit hyppää veteen koko ajan. Sillä vähän väliin, niin silloin toi musiikki niinku jää toistamaan itseään. Ja mä en ehtinyt saamaan heitettyä pitkää heittoa tuonne rullaamaan noita juttuja ales. Ensi jaksossa meillä on sitten tarkoituksena edetä tässä suossa, mutta ei niin paljon, että päädytään bossille. Ja me räjäytämme nämä kaverit ja saamme suderauta voiman. Kaikki hoideltiin 3 vorteksilla, mikä on mun maksimimäärä, minkä mä voin heittää putkeen. 3 vorteksia ja ne tappo kaikki. Mä en tiedä, onko toi mahdollista, mä en oo ikinä tehnyt noin. Okei, mitäs tämä kaveri hoituu? Okei, se rupes pyörimään heti. Kuten näitte, minä saan vähän musiikit glitsaantumaan. Mutta joo, tuonne mennään ja tämä jakso alkaa olla pikkuhiljaa tässä. Nää pysyy 20 minuuttia siinä reimannit. Se on oikein sopiva määrä, että oikeastaan pidetään ne tästä lähtien 20 minuuttisina. Jos se 25-osenkin menee, niin se ei haittaa. Mut pyritään nää 20 minuutin jaksoina. Toivottavasti tykkäsitte tästä erittäin lemuisesta suojaksosta. Jos tykkäsitte videosta, painathan tykkää-nappia. Ja tilanapin painaminen kannattaa, jos kontentti kiinnostaa. Markartti, tämä Reimanni ja Pokemon erityisesti meikäläisen päätuote tällä kanavalla. Niin tilaaminen kannattaa. Ja descriptionista löytyy Facebook ja Twitterin linkit. Voitte käydä tsekkaamassa sieltä, että mitä haluatte meikäläiseltä. Jos haluatte seurata meikäläistä Twitterissä ja Facebookissa, niin se kannattaa. Voin kertoa siellä asioita, mitä en ehkä videossa kertoa. Nyt me nousemme kopterin voimalla takaisin ylös. Ja tämä video on tässä. Kiitoksia katsomisesta. Me näemme ensi kerralla seuraavan videon merkeissä. Se on morjens. Jatketaan suolta eteenpäin. Oli kyllä karmaisava kokemus siellä vessassa. Helvetti, kun paska haisee.